Kiitoksia, että STM:lle, että pääsin tänne puhumaan. Eli tuli myönteinen hankepäätös, niin oli tietenkin ihana sille meidän uurastukselle, mitä isolla porukalla on tässä nyt oikeasti puolen vuoden ajan jo tehty. Eli miksi minä olen täällä tänään, niin on ehkä se, että olen ollut tuossa työryhmässä koordinoijana ja sitten loppukirjoittajana, mutta toki porukalla hommia on tehty. Ja esittelen nyt varmaankin aika lyhyesti keskeisempiä kohtia hankkeesta, mitä aiotaan toteuttaa. Ja sanokaa heti, jos alan kertaamaan edellisten puhujien kertomia asioita, koska tietenkin nämä nivoutuu yhteen, että ministeriö on aika tarkkaankin rajannut ja antanut meille innostusta, mihin päin kotihoitoa pitää suunnata. Ja sitten Liisa tuossa kertoi näitä meidän tilanteita ja myös nuo THL:n taustaindikaattorit oli niin kuin meillä tavallaan tiedossa myös osin tässä hankeselvitystä tehtäessä tai hankehakemusta. Meitä on ollut tosiaan tämmöinen valmisteluporukka tässä Lapin osuudessa. Niin kuin muistatte, kun Anja esitteli ne kokonaisuudet, niin me ollaan siellä aika piankin jo näissä, kun alettiin näitä sote-asiakasprosesseja tekemään, niin päädyttiin, että meillä on se toimiva kotihoito semmoinen, mihin meidän pitää niin kuin lisäpanoksia saada, ja siltä pohjalta työryhmä sitten lähti etenemään. Ja meitä on ollut työryhmässä, on ollut perusterveydenhuollon yksiköistä, Merja ja Rea täältä Lapin ja Länsi-Pohjan puolelta, sitten kunnista oli aika monta vanhustyön toimijaa, Teija Torniosta, Riitta Kemistä, Lahja Kolarista, Johanna täältä Rovaniemeltä, teistä suuri osa täällä näyttää olevankin, Leila Mukkala on meidän projektipäällikkö, ja sitten meillä oli Eila-Maria Lappa, oli niin kuin varsinainen jäsen saamelaiskäräjiltä tai oikeasti osaamiskeskuksen saamelaisyksiköstä, mutta hän ei sitten päässyt kokouksiin, niin Pia sitten kyllä on sijaistanut häntä saamelaiskäräjiltä. Eli tämmöinen on ollut se meidän työrukkanen. Tämän lisäksi me ollaan sitten pietty pari tämmöistä isompaa tilaisuutta, missä asioista on keskusteltu, ja toki sitten hankekumppaneiden kanssa useita kokouksia tämän työryhmän rinnalla. Ja sitten niitä yksityisyrittäjiä ja järjestöjä, jotka ei lähtenyt omalla budjetilla tässä vaiheessa mukaan, niin heitä me ei sitten kovin paljon pystytty tapaamaan vielä, mutta että heidänkin kanssa käytiin aika aktiivista sähköpostikeskustelua sitten tässä valmisteluaikana. Ja siihen palataan tietenkin nyt, kun hanke on saanut myönteisen rahoituksen. Eli tavoitteet nousee meillä. Ensimmäisenä on se asiakas keskiössä. Ja meidän tavoite on, että kun hanke kahden vuoden päästä päättyy ja sote on meillä silloin käsillä, niin meillä olisi luotuna vaikuttavat ja toimintakykyä ylläpitävät toimintatavat. Ja nimenomaan ehkä sitten myös tämän hankkeen aikana saataisiin vahvistettua siitä, miten iäkkäät ihmiset, palvelujen käyttäjät osallistuvat itse myös hanketyöhön, eli kehittämään niitä osioita, mitkä heitä tai heidän ikäisiään sitten palvelee. Toisena meillä on tämä vahva integraatio, ajatus, sosiaalihuolto, perusterveydenhuolto ja erikoissairaanhoito, että ne raja-aidat poistuisivat sieltä. Ja siinä sitten on ajateltu aika pitkälti turvautua näihin sähköisiin palveluihin ja työprosesseihin. Ja tähän työhön tarvitaan tietenkin sitten julkisen lisäksi järjestöjä, yrityksiä ja seurakuntia. Mutta että mikään näistä muutoksista ei varmaan ole mahdollinen, jos ei henkilöstö ole mukana ja sen osaaminen ei ole otettu huomioon ja sitten myös lisätty tavallaan sitä heidän muutososaamista. Meillä ei täällä hankehakemuksessa ole saamen kieleen ja kulttuuriin sillä lailla niin kuin ehkä muita erityiskohtia, kun nämä digitaaliset palvelut he nostivat itse esille tässä Lapin sote-valmistelutilanteessa, mutta että ne kulkevat sitten läpi niin kuin kaikkien prosessien ja ovat myös resurssoituna hankkeen sisällä. Nyt katson, että aika pieniä on nämä minun tekstit, mutta jos minä nostan täältä niitä keskeisiä kohtia esiin. Eli on lähdetty kuitenkin tässä kotihoidon kehittämisessä ihan sieltä jo ennen kotihoidon palvelujakin.
Eli pyritään kehittämään niitä oman avun ja varhaisen tuen malleja. Ja tässä me tukeudutaan aika pitkälti meidän tähän Virtu-konseptiin, joka on melkein kaikissa kunnissa nyt, joita voi kaikki asukkaat, kuntalaiset käyttää, mutta myös sitten, että erityisesti ikäihmiset oppisivat käyttämään palveluja sitä kautta. Ja että me tässä hankkeessa pystyttäisiin luomaan sinne, siellä jo osin on tämmöisiä oman hyvinvoinnin seurantamittareita ja tämän tyyppisiä, mutta että saataisiin vielä niin kuin enemmän ikäihmisille sopivaksi ja saataisiin yhdettyä sitten se ikäihminen ja mahdollisesti kunnan terveydenhoitaja, että he voisivat myös katsoa sitten yhdessä näitä mittareita. No sitten tuossa tulikin esille noissa tilastoissa, että meillä on muistisairaita paljon, jolloin meidän pitäisi kohdentaa myös palvelua niihin kohtiin, missä arvioidaan sitä palvelutarvetta ja nimenomaan siellä tämmöisen geriatrisen toimintakyvyn arvioinnin mallin käyttöönotto. No noista me puhuttiinkin, noista palveluiden myöntämisen kriteereistä ja mittaristoista, ne on meillä aika erilaisia eri kunnissa, mutta että nyt kuultiin, että THL RAIhin perustaa työnsä ja me ollaan käyty tästä paljon keskustelua, onko se RAI vai annetaanko muillekin mahdollisuutta, mutta kyllä me tästä nyt oltaisiin lähtemässä, jos ei valtakunnallisesti jotain ihan uutta tule, että joku muu mittaristo on sitten paremmaksi havaittu. No sitten meillä on jo nyt paljon tukea tarvitsevia hankkeessa, on kehitetty tätä yhtenäistä palvelu- ja hoitosuunnitelmapohjaa ja myös osin sitä niin kuin sähköiseksi. Tokihan kaikki tietää, että asiakastietojärjestelmät edelleenkin estävät sen niin kuin kirjaamisyhteistyön, mutta että sitten taas tämä meidän Virtu-ympäristö mahdollistaa sen salaisen niin kuin tiedon siirtäminen sitten niissä tapauksissa, kun se katsotaan niin tärkeäksi, että tarvii asiakastietojärjestelmän yli olla. No sitten on ajateltu, että SAS-järjestelmän pilotointia, se ei meillä vissiinkään vielä ole oikein kunnissa käytössä sitä, vai onko se jo Rovaniemellä vai oliko teillä hankinnassa, mutta kuitenkaan monissa kunnissa se ei vielä ole. No sitten näitä kotiin vietäviä palveluja. Siinä meillä on tosi paljon haastetta, että mitä se sitten on se ympärivuorokautinen hoiva ja mitä esimerkiksi ympärivuorokautiset lääkäripalvelut tarkoittavat sitten kotihoidossa. Meillä oli siinä hankesuunnitteluvaiheessa aika paljon myös niitä firmoja, jotka tarjoavat tämmöistä lääkäripalvelua ja myös tämmöistä valvontatyyppistä palvelua, mutta että me lähdettiin kyllä tässä sitten meidän niin kuin sen sote-valmistelun pohjalta, että me pyrittäisiin luomaan Lappiin semmoinen kuitenkin aika pitkälle julkiseen niin kuin palveluun kiinnittyvää tätä ympärivuorokautista päivystyksen ja muiden palvelujen tuottamista, ettei lähdettäisi ostamaan sitä isolta firmalta ja oltaisi sitten sen varassa. No, nämä etäkonsultaatiot, nämä on semmoista, mikä meillä on jo käytössä, että niitä sitten viedään vain vahvasti eteenpäin. No, täällä on sitten tämmöisiä sanoja, jotka on aika velvoittaviakin, että perustetaan kotiutustiimit jokaiseen kuntaan. Nämä on sillä lailla nyt menneet eteenpäin tässä hankevalmistelun aikana, että meidän perusterveydenhuollon sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämissuunnitelmassa nämä on hyväksytty sinne sisälle. Nämähän ei sinänsä velvoita ihan kuntaa, mutta silloin kun kunta sen suunnitelma hyväksyy, niin he varmaan ovat siellä miettineet, että tähän me niin kuin pyritään. Eli sillä lailla tässä on ollut niin kuin hyvä paikka tätä hankesuunnitelmaa porukalla tehdä eteenpäin. Muistikoordinaattorimalli ja muistisairaan palveluketju, polku, mulla jäi esitteet tietenkin, kun olen vähän tämmöinen, niin pois matkasta, mutta että meillä on siinä tosi hieno työ tehty. Saara Pitter on tämä meidän valistaja ollut tässä asiassa ja hän on tuolla nimenomaan Länsi-Pohjan puolella pilotoinut, mutta myös koko Lappiin on tämä malli tehty, että siitä varmaan niin kuin lähdetään. Toki me ollaan Exote ja muidenkin malleja katsottu, mutta että minusta se näyttäisi se meidän tehty malli kyllä aika hyvältä. No sitten yksilöllisten asumismuotoja. Me otettiin tänne kuitenkin niitä joitakin niin kuin tavallaan niistä muistakin ohjelmasta. Meillä ei tämä asuminen ole keskiössä, mutta kyllä me nähdään sillä, että jos aiotaan niin kuin kotiin tuottavilla palveluilla pärjätä, niin me tarvitaan näitä yhteisöllisiä asumismuotoja. Meillä oli aika pitkällä täällä Rovaniemellä yhdessä välissä yhdistyksen kanssa tämmöinen
seniorikoti tai vertaiskoti-tyyppinen juttu, mutta meillä siinä tämmöisissä tulee se meidän harva asutus sitten, että ne pitää olla vähän, meillä ei täällä panna kerrostaloa yhtäkkiä pystyyn niin kuin vertaiskotina, se on joku pienempi rivitalo tai mikä se on, mutta että tämän, tämmöistenkin asioiden eteenpäin ja tietenkin perhehoito liittyen tähän. Joo, no sitten tuo johdon kouluttaminen muutosjohtamiseen ja monien työmenetelmien käyttöönotto, niin siihen meillä on tämmöinen malli, jota me on käytetty nyt, niin me puhutaan aina ei niinkään koulutuksesta, vaan puhutaan valmennuksesta, eli on mahdollisesti asiantuntijoita, on meidän omia osaajia, jotka tietyn teeman ympärille rakentavat sitten tämmöisen vuoden, puolen vuoden teeman, missä lähdetään asiaa viemään eteenpäin, istutaan yhteisissä videokokouksissa ja viedään sitä mallia eteenpäin. Näin on työstetty esimerkiksi tämä vanhustyön suunnitelma ja toimenpideohjelma, mitä Liisa tuossa mainitti ja jonka käyttöotto tietenkin on meillä tässä. No sitten nämä laajan kotikuntoutuksen mallin käyttöönotto. Puhuttiin tuossa, että miten ennaltaehkäisevästi voitais jo, ettei tarvitse aina olla sitten niitä raskaimpia, että ehkä tuo ennaltaehkäisevän hyvinvoinnin työn eteen me joudutaan tekemään aika paljon työtä. Onhan siitä näitä ennaltaehkäiseviä kotikäyntejä ja muita tämän tyyppisiä malleja, mutta että varmaan siellä olisi vielä aika paljon työsarkaa ja myös ne digitaaliset palvelut tässä vaiheessa ja sähköiset palvelut käyttöön. Ja niitäkin on jonkun verran, mutta siinä just se, että siellä ei ole niinku ketään vastaajaa, on enempikin niin. Et jotenkin nyt kun on satsattu aika paljon tässä Digimpi Lappi, meillä on Lapin kansan ja tämmöisenä yhteistyöprojektina ollut Digimpi Lappi, niin välillä tuntuu, että onko meillä niin, että ikäihmiset, seniorit ovat aika valmiita ottamaan nämä sähköiset palvelut, mutta meidän työntekijät ei välttämättä, jolloin siinä tulee pikkusen ristiriitaa siinä eteenpäin menossa, että sitä koulutusta ja valmennusta tarvitaan varmaan myös sitten sinne työntekijäpuolelle. No kuntouttava työote on varmaan vanhuspalveluissa jo tuttua täällä, mutta aina sitä on hyvä muistutella ja herätellä, että enempi sitten varmaan meillä tuohon tehostettuun kotikuntoutukseen se painopiste sitten tulee olemaan. No yhteinen palvelu- ja neuvontaohjausmalli. Me pyritään, että tämä pilotointi aloitettaisiin tässä hankkeessa ja tämäkin on niin kuin vähän sieltä toiselta puolelta, eli palveluohjausmalli Kaapo on se jossa oli niin kuin puhtaasti voi hakea siihenkin osuuteen, mutta että me ajateltiin, että meillä se on niin kuin pakollinen alusta, jos me meinataan yhteiseen soteen mennä, koska meillä on niin erilaiset käytännöt. Toki sitä on nyt jumpattu sitä yhteisiä myöntämisperiaatteita ja kaikkia näitä asioita, mutta se, että me saadaan se yhtenäväisesti näkyville jollekin yhteiselle alustalle, jotta niin kuin nähdään se koko palveluvalikoima, mitä meillä Lapissa on. Ja tähän tietenkin liittyy sitten varmaan osin sitten sote-Savotassa ja maakunnassa tehtävä tämä palvelusetelityö. Eli että ei vain julkiset palvelut, vaan myös ne yksityiset, myös ne järjestöjen palvelut pitäisi saada sille yhdelle näkymälle. Ja me on ajateltu, että me lähdettäisiin siitä yhteisestä alustasta ja tekniikasta liikkeelle ja sitten tavallaan se palveluohjausmalli, siis ihan ihmisten tykö menevänä tulisi perässä, mutta eihän ne kovin erillään voi niin kuin toisistansa mennä. Mutta että myös sitten sitä, että puute on siitä, niin kuin siitä kevyestä palveluneuvonnasta. Että aika monissa asioissa, no tässä onkin puhuttu siitä, että 80% olisi ehkä pienemmälläkin palveluneuvolla. Nyt meillä on vähän vaikeus olla varmaan semmoisessa siirtymävaiheessa, että ennenhän kun kunnan keskukseen soitti, sai neuvon siihen sun tähän. Nyt niitä ei enää kunnan keskuksia niin olekaan, on joissakin kunnissa kyllä vielä, mutta heti jos mennään pikkusen syvemmälle, niin ei ole. Eikä näitä varmaan voikaan yksi kunta pitää, mutta jo yksi maakunta varmaan voi pitää. Ja voi olla sättiä ja niin kuin me mennään pankkiin tai johonkin, niin siellähän tulee heti kysymään, että mitä tuota tarvitko apua, niin miksi ei myös sitten näissä julkisissa palveluksissa. No sitten tuota me on pilotoitu ja tuossa varmaan on myös sitten niin kuin koko maakunnan laajuiseksi on tämän sähköisen lomakkeen eteenpäin vieminen, että nythän on uudessa laissa se ilmoitusvelvollisuus sosiaalihuoltoon, niin sähköinen lomakehan on vain yksi asia, mutta että näyttäisi silti
kuitenkin siltä, että se niin kuin tiivistää sitä yhteistyötä ja se tulee tehtyä, kun se, että ei ole sitä välinettä tavallaan ja nykyaika on vähän eriä kuin ennen, että puhelimellakaan välttämättä sitä yhteistyökumppania saa kiinni, niin nyt on sitten tätä yhteistä sähköistä lomaketta jo pilotoitu ja sen käyttöönotto vanhusten palveluissa olisi erityisesti nyt niin kuin tässä kohdallansa. No, täällä on sitten monien meidän ryhmäläisten ideoita, taisi olla Kolarista tämä kirjaston idea, että meillä ei ole oikein paikkaa semmoista, että missä ikäihmiset vois tutustua näihin kaikkiin apuvälineisiin sekä digitaalisiin että muihin. Että voitaisiko me ajatella, että tarviiko ne aina olla niin kuin sosiaali- ja terveyspalveluja vai voitaisiko me hyödyntää sitten kunnassa muitakin olevia palveluita, josta sitten voi vaikka lainata välineitä. No, tuossa on tuosta aika paljon sitten tuosta palveluneuvonnasta niin kuin sisällön kuvausta puhelimesta, chatista, kirjallisista, kysymysvastausasiointitilistä, kuvapuhelinyhteyksistä ja sähköisistä ajanvarauksista. Nämähän meillä on tavallaan jollakin tasolla käytössä, mutta niin kuin systemaattinen eteenpäin vieminen ja tosiaan yhdistäminen siihen julkiseen palveluun, niin se on tässä niin kuin se innovaatio, mitä me yritetään tällä teknologiayhteistyöllä sitten tehdä. Ja samaten sitten yhdistää tämä turvateknologia tähän virtuteknologiaan plus sitten vielä ehkä postinkin palveluun, jotta saadaan niin kuin se tieto välittymään, missä apua milloinkin tarvitaan. Oikeasti nyt ehkä tähän kuvapuhelin toimintaan ja esimerkiksi ensihoidossa ja akuuttitilanteen arvioiden tukena, niin tuolla Lapen puolella on nyt ideoitu semmoista, että kun tulee perhekeskus, niin siihen sitten suoraan erikoissairaanhoidosta voisi tulla erikoislääkäreen ja somaattisen puolen lääkäreiden konsultaatiot. Yhtä lailla ikäihmisten palveluissa voitaisiin ajatella, että asumisyksikköihin tulisi suoraan. Me ei tässä varmaan ihan niin pitkälle mietitty sitä asiaa, mutta että varmaan se olisi semmoinen yksi iso asia, jolla voitaisiin sitten täällä harva-asutussa ympäristössä edetä. Mä yritän pikkusen tässä takkuilen, kun mulla menisi tässä päivä, jos mä kaikki kertoisin, yrittäisin selittää. No, yhteistyökumppanit on tosiaan tässä ne, jotka ovat omalla talousarviolla mukana ja omalla hankesuunnitelmalla mukana. Arctic Connectilla on tämä video. Kanava juttu, jota edelleen kehitettäisiin tässä vahvasti. Sitten senioritekyllä tämä turvajärjestelmä. Sitten tuo Senttina on tosiaan semmoinen äänipalvelus, sävelsirkku, jossa he on minun mielestä he on kotiin muokatun version tehneet, mutta nyt he haluaisivat erityisesti pilotoida tätä sitten palveluasumiseen päin. Jotta se voi niin kuin toimia yhtä lailla sielläkin, mutta että oikeasti kahta tapaa, että yritetään niin kuin jatkaa sitä kotona asumista ja antaa kuntoutumiseen välineitä, että sitten antaa niille ammattilaisille välineitä siellä palveluasumisessa tai kuntoutusyksikössä niin tämmöisen tehyn palvelun kautta. No, postilla on sitten nämä uudet konseptit, millä he näitä liikkuvia palveluja kehittävät, ja he olivat kyllä aika valmiita lähtemään heti hankkeen alkuvaiheessa mukaan. Lapin ammattikorkeakoululla on monia asioita meneillään. Hyvinvointipalveluauto on, niin ainakin olisi suoraan näihin liikkuviin palveluihin hyvä yhteistyökumppani. Tietenkin se opiskelijatyövoima on aina sitä, joka antaa raikkautta, mutta myös sitten, että heillä on monesti hyviä innovaatioita, joilla päässään sitten jonkun asian äärelle aika piankin ja saadaan uusia ajatuksia.
ehkä tuon Lapin ammattikorkeakoulun ja Lapin yliopiston niin kuin se keskeinen rooli on myös näissä vaikutusten arvioinnissa, että me ei uskalleta puhua ihan vaikuttavuuden arvioinnista, hanke on ehkä vähän liian lyhyt siihen, mutta että varmaan sitten niin kuin näiden erilaisten palveluinnovaation vaikutuksista jo jotain pystyttäisiin sitten hankkeen aikana sanomaan. Ja toki sitten siellä on myös tätä opinnäyteyhteistyötä, eli pyritään sitten kuitenkin myös selvittämään niitä asioita vähän paremmin aina kun saadaan opiskelija sitten siihen rinnalle tekemään. Ja aikatauluhan on sillä lailla pikainen, että nyt on päästy liikkeelle ja varmaan nyt tässä mietitään sitä, että millä lailla haetaan rekrytoinnit. Meillä on paljon osaajia täällä, mutta ehkä me ollaan täällä Lapissa kuitenkin lähetty sillä aika avoimin mielin, että kaikki voi hakea niitä paikkoja. Eli luultavasti laitetaan ihan avoimeen hakuun, mutta se, että me haetaan aika monenlaista osaajaa, niin tiedoksi teille, joilla on vanhustyön osaamista ja teknologian osaamista rinnakkain, niin oli sitten aarteita meille, joilla on osaamista muutosjohtamisesta ja niin edelleen. Eli nämä toimenkuvat tehdään sillai, että saataisiin mahdollisimman monipuolinen osaaminen tähän hankkeeseen. Ja sillai oli kiva kuulla tuota Liisan puheenvuoroa tuossa, että tuntuu, että Liisalla on niin kuin jo näkemystä tuonne aika kauaskin, että hän on sitten tukena tässä projektipäällikölle tässä asian eteenpäin viemisessä. Ja toki sitten ollaan me koko tiimi myös tuolla POSKessa. Mutta että pilottien toteuttamistahan se on aika sitten kovallakin vauhdilla tämä aika tässä. Ja sitten vielä jos ehditään niitä pilottia levittämään ja juurruttamaan, niin aina vain parempi. Mietin sitä itse, että on ihanaa niin kuin päästä työskentelemään tällä isolla resurssilla, mutta koko ajan vielä mietin, että oliko nyt aikataulu oikea, että toivottavasti me päässään ja meillä on kova pyrkimys hankkeessa päässä, ettei enää olisi vain sanoja, että me päätäisiin vaikka väliaikaishallinnon tuella jo kokeilemaan ainakin tätä palveluohjaus- ja neuvontapilottia, että kaikkia ei tarvitse rakentaa sitten 19, kun sote alkaa. Että sillä lailla niin yritettäisiin sen suunnitelman lisäksi myös toteuttaa joitakin osa-alueita. Kustannuksethan on aika mahtavat, mutta pitää muistaa, että tässä on niin kuntatoimijat. Näyttäisi, että ei ainakaan vielä ole kielteistä päätöstä yhtään tullut ja sairaanhoitopiirit on suhteutuneet myönteisesti ja rahoitus tulee heidän kautta. Mutta sitten myös meidän nämä yhteistyökumppanit on aika isolla panostuksella tässä, että julkinen on jääpi vähän alle 1 000 000 julkisen puolen rahoitus ja sitten nämä meidän yritykset tuovat sitä omaa rahaa myös ja sitten valtiolta saatiin kyllä se, mitä anottiin, että ihan täytyy tosi isot kiitokset STM:lle myös tästä avusta tästä valmistelussa antaa, että ollaan saatu sitten aina apuja, kun ollaan kysytty. Tuossa kysyttiin aikaisemmin silloin jossain vaiheessa, että miten sitten hoivayritykset näissä hommissa on mukana ja varmaan Liisa on aina yhteyksissä olla, mutta myös hankkeeseen, että meillä oli joitakin hoivayrityksiä tosiaan mukana, oli Saarenvire, oli Aito Apu, oli Elpymispesä, Karungin palvelukoti, Kerpeera hyvinvointipalvelujen osuuskunta. Ainakin nämä on jo nyt meillä niin kuin hanketaulukkona mukana. Ja sitten järjestöistä on Suomen punainen risti ja sitten on Rovaniemen neuvokas ja sitten on läheiset ja omaiset liitto mukana. Ja tosiaan me ajateltiin, että toteutumisvaiheessa käydään vielä näitä tarkempia keskusteluja siitä, mitä yritysten kanssa tehtävä yhteistyö olisi. Kaikkia ei ehtinyt tässä pikaisessa kokoon juoksemisessa, mutta että avoimina ollaan, että kun projektipäällikkö saadaan palkattua, niin sähköpostia sitten aletaan lähettelemään ja yhteydenottopyyntöjä. Mutta tässä näin pikaisesti ja juostuna. Kiitos Asta. Tästä on pakko tulla jotakin, kun tässä on näin paljon rahaa ja näin paljon toimijoita.